Siitä syntyy ottelun avausmaali. Kulmapotkun jälkitilanteesta ja yli 3 ottelun mittaiseksi venynyt kuiva kausi Mikkelin palloilijoiden osalta päättyy tähän osumaan. 65. peliminuutti ja lopultakin Jesse Kilpeläisen erikoistilanne johtaa osumaan MP. Vielä 2 kättä pystyssä jälkeen pallo maalin eteen. Rodriguez tulee väkevästi väliin. Uudestaan Orjala. Orjala lähtee haastamaan, saa jalan vapaaksi takavistoon. Siihen laitaselle hakee taustat, lähtee Lujelutupan laukaus ja onpa upea tykki Jocelyn Lujelutumbalta, joka viimeistelee MP:n 2-0 johtoon iltapäivän toisella osumallaan. Olipa hieno maali. Ara juuri ensimmäisenä. Sitten siellä ollaan jälleen ja nyt! Ja ylärimassa ja jatkotilanne ja sieltä! 2-1 maali! Ja näin se pallo sinne tulee ja lähtee haastamaan siellä Järvinen ja Heimonen tekee liikkeitä Ylönen. Ja Ville Konenkaan pelimestari oli sitten Steniuksen. Oi! Olihan melkoinen maali! Stenius pistää sinne tolpan juureen. Sen verran saa siinä jalkaa vapaaksi. Ja kyllähän Pasoja tietää mistä puhuu. Loistavaa. Tulee nyt sitten taustolle Urgens. Kokeilee ja sieltä pääsee Olli. Olli Kilpeläinen jatkamaan pallo ja näin MP siirtyy 2-1 johtoon ja Urheilupuisto repeää liitoksistaan täällä Betoniholmin täräjää. Sahimaa katkoo tämän pallon. Sitten nappaa Ylönen mukaan. Siinä osuu vähän Lujelutupan jalkoihin. Ylönen maali eteen Stenius! Ja nyt osuu Santeri Stenius! Ja MP johtaa 4-3! Uskomaton näytö Surskissa meneillään. Ja Santeri Stenius ollut paljossa mukana.